No niin, Emeli Kivistö ja Tino Purme. Tää on pikku haastattelu. Eka Tinolle. Siirryit Klubi 04 palokärkipaitaan kesän alussa. Oletko ollut tyytyväinen NJS-meininkiin? No, totta kai mä oon ollut tyytyväinen, että tullut paljon peliaikaa ja totta kai se on kiva tulla takas omalle kotipaikkakunnalle ja pääsee pelaamaan vanhoja pelikavereita. Mitäs Emeli, oot ollut isossa roolissa tällä kaudella ja mitkä on omat fiilikset tähän mennessä kaudesta? Kyllä mä kokonaisuuteen ihan tyytyväinen, että peliaikaa on tullut ja matsit on mennyt ihan hyvin. Hyvä homma. No, minkälaista matsia oottelette tänään? No, varmaan ihan kova peli tulossa, mutta eihän me tietenkään tänne olla lähes häviämään. Totta kai välieripaikkaa me haetaan. Mitäs Emeli? Samat kuin Tinolle. Tiukka matsi tulee varmaan, mutta lähdetään himaan vuotta. Yes. Kiitos.